Sua voi mietityttää, onko sillä mitään merkitystä, että just sä tuut tähän viikonloppuun? Onko sillä merkitystä sille sun läheiselle ja hänen toipumiselleen? Mä uskallan väittää, että sillä on todella suuri merkitys. Läheisviikonloppu on yksi minnesotamaallisen hoidon tärkeimpiä juttuja. Ja me uskotaan, että sen viikonlopun aikana siitä addiktista tulee toipuja. Lauantain ja sunnuntain välinen yö on ikään kuin ihmeiden yö. Jätetään se sairaus taakse ja lähdetään toipumisen tielle. Addiktiosairaalle ihmiselle on tosi tärkeää kuulla, minkälaista elämä hänen kanssaan on ollut. Addiktiosairas ihminen elää sellaisessa pienessä kuplassa, joka supistuu vielä koko ajan. Hän kuvittelee, että kaikki paha on siellä kuplan sisällä ja ainoa tuska on hänellä. Hän ei näe ympärilleen. Läheisviikonlopussa sulla on tosi tärkeä rooli auttaa addiktiosairasta ymmärtämään, että se hänen sairautensa koskettaa todella monia ihmisiä. Ja on todella tärkeää, että hän kuulee ne eri ihmisiltä, ei pelkästään siltä kaikkein lähimmältä ihmiseltä. Jos sut on kutsuttu läheisviikonloppuun ja sä mietit, kannatteeko sun tulla, onko siitä mitään hyötyä sun läheiselle, niin älä enää mieti. Tämä on tosi tärkeä juttu, että sä osallistut.